Yrityksen edustaja voisi kertoa, että mikä meillä on palkintona. Meillä on palkinto 1 yötä Enjoy Naturelle ja toinen palkinto on joululounas 4 henkilölle. Ja viimeinen palkko on 2 lounasta, joululounasta. Eli ensimmäisenä arvotaan 2 joululounasta. 2 joululounasta. Ja sitten on vielä pitää oikein pariin kysymykseen. Katsotaan sen sinne vastaukset, että onko ne mennyt oikein. Täällä on ihan oikeat vastaukset. Voittaja on Sampo Nisula. Hyvä Sampo! Ei taida olla enää paikalla, mutta otetaan yhteyttä myöhemmin. Ja sitten seuraavaksi oli se 4 joululounasta. Täältäkin löytyy ihan oikeat vastaukset ja voittaja on Johanna Ylinen. Ja sitten oli pääpalkinto eli yöpyminen. Pyhäniemen Enjoy Nature majataloon. Sitten oikeat vastaukset on täälläkin ja voittaja on Heli Pohjankoski. Onneksi olkoon! No niin, mitä sattuikin. Hyvä, kiitoksia. Ja kiitos teille, kun olette ollut päivän täällä ja arvonnasta. Hyvä. Kiitos. Ja ensi vuonna